kaikki alkaa olla valmiina Isomäen areenalla. Liigan palkittu päätuomari Antti Puuman, porilaistuomari, toinen päätuomari tänään pudottaa kiekon jäähän ja näin peli käyntiin. Kiekko Ässien alueelle ja sieltä haetaan sitten vauhtia. Vainiva ja kiekon Ässä päätyy ja sieltä hakee Sport laitaan Niklas Luseniukselle paikkaa. Ja kokeneen Luseniuksen laukaus lähtee heti jäällä Sportin pakistossa. Tuore hankinta Sportin joukkueeseen tuo kokemusta ja sitten Sportin alueelle, mutta nopea haku sieltä ja hyvä on avaus siinä vattajalta, painaa kiekkoa tässä maali sulle ja siellä pomppii ja lopulta kiekko on häkissä ja Sport tekee ottelussa avausmaalin. Emil Erholz on kärppänä paikalla Sportin paidassa, siinä Aitto Kallio torjuu hieman eteensä ja Emil Erholz tuulettaa siinä, Sport tekee ottelussa avausmaalin. Ja sen verran kiekko kimpoili ja suoraan ilmasta Emil Erholz pääsee jatkamaan kiekon ohi Sami Aittokallion, joten ensimmäinen maali tähän otteluun. Se tuotlaan syökkää Kaapista. Kiekko kuitenkin luistimiin kaivaa kiekon uudelleen kulmasta ja tulee laukoo maalille. Jälleen torjuu Aittokallio vähän eteensä, mutta ottaa sitten reboundin kiinni. Otetaan hitaalla lähdöllä maali takaa. Nevalani jättää maalin takana, saa uudelleen kiekko kuitenkin suoranalta. Sitten keskellä Nevalainen syöttö takaviistoon, se epäonnistuu ja siinä pääsee nyt Eero Niemi tulemaan ja hakee. Ja sinne kun se menee lopulta sisään, Eero Niemen erinomainen peliluku keskialueella katkoo vaasalaisten hölmön syötön siinä nyt takaviistoon ja polkee sieltä sitten läpi. Ja onko se lopulta Lausniemi, joka sieltä sitten pääsee tuon irtokiekon sutimaan verkkoon, mutta Niemen läpiä jo siinä ensin oli. Katsotaan nyt hidastuksessa vielä, miten siinä sitten käy. Ylimielisesti pelaa Sport keskialueella, Niemi pääsee läpi, hakee rystylle, mutta sitten kun Hovinen torjuu sen Niemen yrityksen, niin takaa tulee Arttu Lausniemi. Teki viime kaudella 0-0, mutta ei pelannutkaan liigassa kuin 2 peliä. Ja nyt sitten liigajoukkueen paidassa, vaikkakin harjoitusottelussa ensimmäinen maali. Se oli alivoimaosuma. Ja näin peli käy. Nyt ei kyllä kuulu tuolta pommilla nämä rangaistuksen syytä, kun sitten jälleen kiekko siellä samalin edustalla. Mutta sieltä nopea nousua Niklas Nevalainen keskialueelle syöttöä siitä eteenpäin. Erholz ampuu kiekon tolppaan ja siellä levitellään käsiä. Mutta ei kunnon paikkoja vielä ole S pystynyt rakentamaan. Tiivalla viivaa Peltomaille. Peltomailta puolen vaihtoon maalille. Menee kuitenkin ohi kivellä laidasta, laittaa kiekkoa rumpuun. Maalin takaa hakee. Ja hyvä on Appelgrenin yritys siinä. Hakee seinilleen pleksien kautta ja sinne vaan päätyy. Ja vaihto kesken Sillä siinä Hirvonen katselee syöttöä viivaan. Paikka ei ole. Mutta tilanne meni ohi ja uutta haetaan keskenalta kahvista. Sitten Sebastian Stolberg uudelleen kaakisti ja loistavasti pelattu tilanne, jossa sitten lopulta Niklas Lusenius pääsee laittamaan suorastaan tyhjiin. Siinä kyllä ruotsalaiset Karkvist ja Stolberg tekivät erinomaisen esityön ja Niklas Luseniuksella oli herkkupala laittaa kiekko tyhjiin. Se oli kuin oppikirjasta klap klap. Siinä sahattiin kyllä Ässien puolustus pahemman kerran vipuun, eikä siinä Aittokalliolla paljon mahdollisuuksia ollut. Stolberg kääntää hienosti sinne Kaakvistille ja tältä poikintaan syöttö siitä maalin edustalta vielä Luseniukselle, joka laittaa sitten tyhjiin ja näin Sport siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Ja vähän tulee syöttö luistimiin Kivelälle, mutta Kivelä saa kiekon, laukoo maalille. Hovinen torjuu, sitten irtokiekko Määtälle. Määtälä rioilee Vatimikolle, veto lähtee. Ja puoli minuuttia aikaa ja Hovisen torjunnasta kiekko päätyy verkkoon. Tii rakentaa 6 sekuntia aikaa. Matimikko, laukaus lähtee siihen ruukkaan, se jää, kiekko on pelattavissa ja sieltä sitten irtoaa, kunnes sitten summeri soi. Näin Vaasan Sport voittaa tämän ottelun 2-1 lukemiin. Ässien ensimmäinen laukoja Lausniemi, joka teki maalin Ässille avauserässä tasoitusmaalin. Nyt Lausniemi ja veivaa hienosti rystytäkiekon ohi Niko Hovisen. Arttu Lausniemi, pienikokoinen hyökkääjä.